Murumieli päättää julistaa vallankumouksen. Tästä lähtee vallitsee toverihenki. Hurraa! Hurraa! Ensimmäisenä tehdään muotokuva vallankumousjohtajasta. Hurraa! Hurraa! Saanko minä olla seuraavaksi vallankumousjohtaja? Vallankumouksella on vain yksi johtaja. Minä en leiki tätä leikkiä, jos minäkin saa olla vallankumousjohtaja. Kala on pettänyt vallankumouksen, Murmeli julistaa. Kala on petturi. Kala on ystäväni, eikä hänestä puhuta noin. Jos kala lähtee, lähden minäkin. Vallankumouksessa on jäljellä enää jänis ja robotti. Anteeksi, että sanoin petturiksi, Murmeli sanoo. Ollaanhan taas kavereita. Hurraa! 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 Hurraa!